Mä oon Toni Lampinen ja tuun Raumalta. Marraskuun 24. päivä ottelen Keitsissä Aleksi Savolaista vastaan. Olen Aleksi Savolainen, Imatralta lähtöisin. Nykyisin edustan Hard Knocks Helsinki. Marraskuun Keitsissä ottelen Toni Lampista vastaan. Vapaaottelijana olen hyökkäävä ja lopetushakuinen. Vapaaottelijana on hallitun aggressiivinen. Vapaaottelussa kaunista on se, että pääsee toteuttamaan itseään ja säännöt on minimissä, niin melkein kaikki käy. Vapaaottelussa kauneinta on se, että se ei ole ikinä ohi ennen kuin se on oikeasti ohi. Tulee joku yllättävä käänne just ennen loppuun. Se on kaikista hienoa. Savolainen on vaikuttaa aggressiiviselta ottelijalta ja tulee varmasti hyvä matsi. Tuun voittamaan matsin, koska on yksinkertaisesti parempi jokaisella osa-alueella. Lampinen on kova ja vaarallinen ottelija. Ei voi rentoutua ollakaan itse matsissa ennen kuin se on saatu päätökseen. Lampinen on niin pitkä ja vaarallinen, kun kello käy. Matsi päättyy tyrmäykseen tai lopetukseen matossa. Terveiset savolaiselle, pidetään häkis hauskaa ja tulee varmasti hyvä matsi. Matsi tulee päättyä toiseen erään alus tyrmäykseen minun toimesta. Toivottavasti löydätte sankoon joukon paikan päälle, että pidetään hauskaa.